Hei rakkaat ystävät, se on Siniverkkarimies täällä. Tervetuloa uuden maailmanvideon pariin. Tästä lähtee syyskuu. Toivottavasti se on yhtä hauska kuukausi kuin kaikki kuukaudet tähän astikin. Ja napa peukku tässä vaiheessa, niin lähdetään katsoa mitä kaikkea hauskaa syyskuussa tapahtuu. Keskiviikko 2.9. ja Siniverkkarimies on tullut tähän uimahallin ja jäähallin tuntumaan Järvenpäässä. Kartanon koulun 6-luokkalaiset on tänään juoksemassa semmoista koulujuoksua, eli liittyy edelleen tähän mun pyöräilyjuttuun, Team Rynkkepyy-hommaan. Ja idea siinä on, että kierretään tiettyä lenkkiä ja sitten porukat, mummat, papat, kaverit, sit maksaa näistä kierroksista jotain ja ne lähetetään sitten tänne hyvän tekeväisyyteen. Tässä on 6-luokkalaisia mun kanssa ja ne oli sitä mieltä, että mun täytyy lähteä kans juokseen, niin kyllähän mä nyt lähden. Oi, nyt lähti semmonen spurtti, että ei pysy perässä. Ei perhana vaivaa toi jalka, mikä meni tuolla jalkapallon turnauksessa viime viikon loppuna. Ei kyllä kärsi yhtään juosta. Miten Järvenpäässä voi eksyä? No, en mä tiedä, metsässä on niin vaikea kävellä. Joo, ei haittaa. Lähteekö kolmas kierros jo? Neljäs. Hirvees tikis. Meinaatko vielä yhden kierroksen täräyttää? Varmaan. Jes, hienosti. Tässä lähtee lauantai hienosti starttiin. Kympiltä alkaa treenit. Me herättiin 9:25. Sieltä pitää olla paikan päällä 10 vaille, kun on varattu tunti, että voi kuitata itsensä. Kello on 20 vaille. Onko se nyt niin paljon? Mm-hmm. 8 minuuttia aikaa. No noi on spinnuklossit. Mä oon Michelin. No, sä oot Michelin. 6 minuuttia. Tää on ihan hirveä hankalaa. Tiedätkö toiselle kädellä kuvata yhdekaalle? Tätä mä rakastan yli kaiken. Saa rauhassa lähteä. Hyvin syödyn aamupalan jälkeen. Mulla jäi puolet puurosta syödä. Sä et kyllä syönyt mitään. Mä syön banaani. Oho. Mun tulee aivastus. Apo. Nyt katsotaan. Aivastus. He kommentoi, kuin myöhään sä nukut viikonloppu aamusi. Oppa. Tää oli omalta kohdalta jonkun sortin ennätys pitkästä aikaa. Ei olla nukuttu näin myöhään. Ja hei, varo. Eilen tein omasta mielestä hauskan TikTokin, eli TikTok-käyttäjä Siniverkkarimies, niin tehtiin sinne tämmönen Friday-biisi. Mä en tiedä mikä se virallinen nimi on. It's a Friday night. Se ei ollut Friday night. Tämmönen on lopputulos. Jos on TikTok-seuraajat on niinku Junnu ja semmosia suomalaisia. Niin sit kun siinä lauletaan itse Friday, niin jos ne niinku tajuu, että siinä sanotaan, että se on perjantai. Jumalauta, ala englanti niinku jo toisella luokalla. Et jos ne sen takia niinku tajuu, miksi on niin hyvä juttu. Mä taas uskon siihen, että jengi selvittää niinku mitä ne tarkoittaa ne sanat. Ne kysyy vanhemmilta. Multakin kysytään kaikenlaista. Mom, what is the deal? No ei oo tota kysytty. Itsellähän oli muuten, kun englanti alkoi, niin oma etunimi siellä, Dick. Eihän. Oli, mä olin Dick. Ja sit se oli silleen, että 2 vuotta oli se sama nimi. Ja aina kun opettaja antoi luvan mulle siis oikeasti vastata, niin se aina sanoi, and Dick. Ja sit kaikki reppes aina nauruu. Mä en ole ihan varma, että tajusko se opettaja, millä me naurettiin, vai eikö se vaan niinku halunnut lähteä mukaan siihen hauskaan leikkiin. Mä olin Elisabeth. Oh, Elisabeth. Forever Järvenpää on paikka, missä me käydään treenaamassa. Ovi auki. Ovi auki, potkaistiin. Lissu ulos työnnettiin. Tosi siistii. Moikka, hauskaa treeniä. Joo. Mä lähden tästä aamupalalle kotiin. No niin, just. Viitsi. Maanantai 21.9. Joka tulee kohta lokakuu. Nyt ollaan menossa aamutuimaan Järvenpään lukion liikuntalinjalaisten aamuvalmennukseen. Laitettiin jengille vähän haastetta. Ei ole ihan toivotonta salibändipelaita. Hyvät treenit. Noita on kiva vetää. Jengi on
semmoista sopivan huumorin tajusta minun makuuni sitten kohti Lahtea. Nyt ollaan sit Lahdessa. Kiva nähdä pitkästä aikaa Arttuu. Käydään vähän mun kanavan asioita läpi ja kehitetään ja mietitään juttuja, mitä voitaisiin tehdä paremmin. Ja mä saan kyllä näistä aina todella paljon, koska se on vähän niinku foodis, että sä pääset niinku itse harjoittelemalla niinku johonkin pisteeseen. Mutta jos sä haluat päästä huipulle, niin sit sulla pitää olla coachi ja hyvä coachi. Ja sitä Arttu on, se on hyvä coach. Nyt on pari tuntia Artunkaa tässä väännetty coachausjuttuja. Ollaan. Tuossa meillä on takana iso valkotaulu, mihin me ollaan nyt työstetty. Mm. Ja tosta kun me lähdetään kattoon, niin mitä mä voisin ottaa tuosta poiminnan? No siinä on ensitapaamisella me käydään läpi. Aloitetaan uuden projektin suunnittelun, mietitään siihen jaksorakennetta, kohderyhmää ja sen grafiikoita. Kyseessä on mahdollinen podcast. Miettikääpä sitä. Mm. Tällainen heitto tähän. Ja toinen on, että et meidän tavoite on saada tälle kanavalle 100 000 tilaajaa. Eli klikkaa tilaa-nappi! No niin, tästä on. Näin. Joo, mut hei, kiitos taas. Oli hyvä setti. Todellakin, ja todellakin. Näillä... Ne on ollut hyviä tämmösiä parin kuukauden välein, joilla aina nähtiin. Kyllä. Ja äijällähän on kyllä kehittynyt, että viime kesän 2019, kun me nähtiin, niin oli 10 tonni. Mm. Me nähtiin heinäkuussa. Nyt me nähtiin 2020 heinäkuussa 40 tonnia, tietysti 30 tonnia. Niin alkaa homma etenee niin sanotusti. Kyllä. Sitten tuolla nurkassa on kaveri, kella on yli 200 000. Mä en voi käsittää oikeesti. Se on kova. Se on aika kova. Se on aika kova. Et kaikille vaan tiedoksi. Mm. Kaikille damerit tiedoksi, miehen se ei muuta kova olekaan kuin tilaa ja määrä. No ei kyllä. Ei kyllä. Nyt on täällä töissä meneillään Järvenpään taitoluistelijoitten ohes. Harjoitukset. MP muuten, mikä on Suomen paras taitoluisteluseura? Yksi, ja sit mennään. Noin 7 vuotta, niin tulee todella kova ikäluokka. Me ollaan menossa Hepen peliin. Mulla on yskä, mä en voi mennä. Aika lässytä puhukkaa. Sori. Tervetuloa illan. Suu ei tehdä sitä shittia. Mua on vähän jännittää tää peli. Mitä sä teet, jos sua, just sinä, sinua, jännittää niinku joku asia. Siellä Hepe vetää alkuverkkaa. Ensimmäiset viralliset alkuverryttelyt. Hepe on siellä aloittamassa. Noin. Siitä se lähtee kuule. Fudisura. Hepellä vähän kateissa jalkapallon syvin olemus. Eli mitä tuolla kentällä tehdään? Nyt Hepe pääsi vaihtoon. Valmentaja kertoo, että hei, mitä tehdään missäkin jutussa. Niin kohta kun se tulee kentälle, niin sit se hiffaa. Me saatiin 5 ja ne sai 8. Mm. No miten sun mielestä meni peli? No ihan hyvin. Onko kivaa? Joo. Alkoi mä olin ihan kuistilla koko jutusta. Niin mä huomasin, mut sit se alkoi kuule, että se kulkee. Taas on vähän niinku vauvaan liittyvää juttua. Me ollaan menossa isän hermojen rasitustestiin. Ei ku... Sokerirasitustesti, mutta se tehdään tissulla. Niin, se on kyllä parempi, että sun hermot pysyy kasassa. Ne on ollut viime aikoina, mutta vähän riekaleina, jos et ole huomannut. Niin, koska mua ottaa vatsan pohjasta. Mm. Ja mua heikottaa. No mut sä pärjäät. I will support you. Saankohan mä muuten ylipäätänsä tulla tonne? En mä tiedä. Kestää 2 tuntia, sit ohjeessa lukee useita verikokeita. Maista ensin. Kuvittelen, että se on lonkero. Tämä muuten vähän maistuu lonkerolle. Onko? Tai sit se, kun sä sanoit, että se on lonkero. Kuvittelen. Vissu jäi nyt tonne sokerirasitustestiin vielä. Pari verikoetta otetaan, pari tuntia siellä pitää olla. Siis ideahan siinä on tosiaan se, että ollaan syömättä 10 tuntia ennen tuota testiä. Otetaan verikoe, juodaan semmoista sokerista litkuu, katsotaan vähän miten elimistö reagoi siihen. Otetaan uusia verikokeita ja niin, raskausajan diabetesta tai ylipäätänsä diabetesta siinä sitten halutaan niinku tutkia. A few moments later. No mutta kuka se sieltä? Mä jätin sen auton tonne. Ei. Ei.
Sulla on sumpit pihisemässä. No, katon tossa oli toi... Mikä ton paikan nimi on? Cooperin kulma. Niin, siellä oli lounalla vanhuksia. Joo. Jaksit sä lähtee artisti asuu ilman safkaa? Joo. Mut löytyisköhän täältä aidot siniverkkarimiehet verkkarit vielä? Oisko niillä juontokeikka? Ei, mä oon kasvanut siitä ajasta yli. Siellä ohjelmassakin lukee, että juontajan siniverkkarimies. No katsotaan mitä noilta... Niin kun mä haluaisin sinisen puvun. Niin. Siis tiedät sä niinku... Tai sitten laitat verkkarihuun. Joo, ja se ei haittaisi, vaikka se olisi ihan semmonen niinku... Sininen. Niin, et ei välttämättä semmonen niinku bussikuskeella sininen. Bussikuskeella? Mut ei välttämättä bussikuskeella. Siellä! Ooo! Hei, nostalgia. Legendaarinen one and only siniverkkarimies. Vuosi. Aika hauska mätsi ton takinkaan noin. Host. Hei, jos sulta löytyy jostain tämmönen puku, niin laita mulle viesti. Mä voisin olla kiinnostunut ostaa. Keskiviikko, mä en sano seksiviikko, mutta keskiviikko. Kello on 9. 3 minuuttia vaille. 3 minuutin päästä hän pitäisi olla neuvolassa. 3 minuuttia? Niin. No paljon sun mielestä? No, on se varmaan. Joo. Mut jos sä katsoit kelloa, niin mitä sinne kello näytti? No 3 minuuttia. Joo, tässä opetellaan vielä kellon käyttö ennen neuvola. Tänään voi olla, että mestarin sydän äänet kuuluu. Toivottavasti. Ai mestari? Niin, eks poikahan sieltä on tulossa? Näin me on sovittu. Eks tytötkin voi olla mestareita? Voi olla. Oi vitsi, mikä neuvolakäynti. Alkuun kun näytti siltä, että ei niitä sydänääniä taas sieltä löytyy. Siinä meni useampia minuutteja. Sitten se hoitaja etsi. Ja onneksi, luojan kiitos, sieltä löytyi sitten ne sykkeet. Mut oli kyllä kuumottava paikka. Ja vaikka kaikki on mennyt tosi hyvin, mutta kyllä siinä jo hetken aikaa mietti, että mitä hittoa. Mut hei, joka tapauksessa... Siis mä tulin tänne vessaan kertoa tän jutun. Joka tapauksessa syyskuu on tässä. Kiitos kun sä katsoit tän Maimant video. 5000 peukkuu, niin mä teen lokakuusta kanssa Maimanti. Ja muista ottaa Instagram haltuun. Me nähdään seuraavassa videossa. Huhhuh.